Nyt on kivaa. Kattokaa näitä maisemia. Tulin alas tuolta Akillimidin ridgeä pitkin ja siinä olisi sitten kenttää vähäksi aikaa. Mulla on tosi aika kiire takaisin tonne ylös, mutta keli on hyvä ja katsotaan mihin tää päivä riittää. Tää vaan on niin siistiä. Tulin tuolta alas ja tästä yritän tonne vähän matkaa Mont Blanc du Tacourille. Vähän puhalluttaa. Yritän ottaa tässä vähän samalla jututtelut vähän korkeutta, mutta 3,5 tonnissa vähän puhalluttaa. Mutta ei anna se häiritä. Norjalais-ruotsalais tiimi. Juttelin niiden kanssa. Vähän oli, olisiko lyöttäydytty yhteen vähän myöhemmin. Kokeiltu kovempaa juttua, mutta että pysytte ne omilla, niin ei tule turhia sitoumuksia tässä. Kattokaa näitä maisemia. Kyllä on JP onnellinen. Nopsa videopäivitys. Tuosta kun tommonen talon kokoinen serakki lähtee menemään alas ja kuka on se alapuolella, niin huonosti käy. Saatana mikä rinne tänne on noussut. Siellä on ihmisiä kuin muurahaisia tuolla. En tiedä näkyykö näitä tähän videolle, mutta siinä mittasuhteet on sellaiset taas, että tuolla on ihmisiä, en tiedä näkyykö ne videolle. Jossain tuolla kaukana. Et siitä jotakin mittakaavaa. Ei näy sitä. Vähän matkaa vielä jatkan tuonne ylöspäin. Tänään on vaan tällainen akklimatisaatiopäivä, että kiipeilen vähän taas tässä vähän ylemmäs ja en tiedä pääsenkö 4 tonniin, mutta kun pitää keritä viimeiselle köysiradalle alas, niin totuttelen vähän tähän korkeuteen taas. Ja yritän olla tippumatta, kun en ole kenenkään kanssa köydessä. Niin. Aurinko paistaa lämmintä, on pikkusen kylpä tuuli. Kyllä. Tässä on tämän päivän päätepiste. Pakko kääntyä takaisin, että varmasti kerkee tuonne köysiradalle tuonne midille. Mä haluaisin vaan näyttää, että tässä on tällainen oikein paha railo. Meidän seisoo nyt tämmöisen lumisillan päällä. Vähän zoomaan poispäin. Näin. Ja tää jos humpsahtaa, niin tuo voi olla kymmeniä, ellei ei 100 metriä, mutta lähelle syvä. Ja toinen riski, että tuo lompsahtaa tuo lippa tosta. Mutta tämmönen tähän lumisillalle loppuu tänään. Mä oon tämmöisessä suojapaikassa. Tossa on myös tuon takana tuo semmonen Bergsrund ja sen takana on railo. Täällä muuten perhosia liihottelee täällä ylhäällä yllättävän paljon. Mutta nyt on aika ottaa vesihuikkaa ja nallekarkkeja taskusta ja sitten lähettää rippeti alaspäin. Mie voin tuossa vielä, kun lähden hölkyttelemään alas, niin näyttää vähän tuota rinnettä, minkälainen se on. Mutta
Toivottavasti en mene nenällä alas. Tää edes persillä, se on kyllä vinha kyyti. Aloitanpa hetken päästä. Siinä on vielä se lumisilta, minkä päällä äsken oli. Noniin, nyt pitäisi lähteä tuota jyrkänettä alas menemään. Ei paljon ole mistä kiinni ottaa, lunta vaan. Ja toivottavasti jääraudat pitää ja hakku pysyy käsissä. Tää on tärkeä työkalu. No niin, nyt lähtee. Jyrkänmäen alle on selvitty. Nyt vaan alkaa tätä pilveä keräämään taas ympärillä. Tässä jos katteli, kunhan tuolta joku tulossa köysillä alas. Tuolta kun tuli vähän kiviä. Kiviä ropsahteli jonkun verran. Tuolla on vielä, näkyykö se tähän, niin joku ryhmäkin tulossa alas. On siellä joku huuto kuullut. Ei vaan hahmota missään. Nyt lähti kiviä tulemaan. Tuo on paha, jos tämä toinen tiimi tulossa alas ja itse olette menossa alempana, niin se saattaa potkaista kiviä tulemaan. Joo. Pysyy raudatkin jalassa. Ja sä mietin just, siellä Akin lymit meni pilven taakse. Kerkisikö käydä kaffeella tuossa Refugilla. Mä pääsin aika sutjakasti pääsin tuolta mäeltä alas. Nilkat oli vähän kovilla, niin mun pikkasen etuajassa. Mut silleen otan varman päälle, että en nyt ainakaan jää viimeisestä kyyvistä alas sitten. Tätä silleen varman päälle. Mutta katso, tässä reilu tunti olisi aikaa. 1,5 tuntia. No saattaisi keritä hörpätä ylihintaiset kahvit tuolla Refugilla, mutta ihan sen takia vaan, että tukee myös niiden toimintaa. Vaikka kyllä niissä turisteja riittää, mutta anyway. No, mitäpä mietin sitä, kunhan lompsin tuonne vähän matkoa ylöspäin. On nyt tässä Col du Midin montussa. Niin. Tsikiti tsekkaillaan. Tällaista vaan vaparainen painaminen. Tämmöstä hiasta scramblingiähän tää on. Nousu ei oo jyrkkä, mutta kuitenkin ollaan täällä 3,5-4 tonnin välikössä, niin ei oikein tää akklimatisaatio on vielä niinku valmis. Helppo henki ja kunto ja Tuossa sain korvanappiini tiedon, että viimeisen vuoden aikana on hikoilua ja hengästymistä sekä muuta oireita aiheuttavaa liikuntaa tullut harjoitettua erilaisina lajeina 440 tuntia. Siihen tietysti vielä arkiliikunta päälle. Ja tiedättekö, että nyt tuntuu ihan siltä, kun ei olisi liikkunut ollenkaan. Ihan niin kuin olisi lihonnut 20 kiloa vähintään ja pysytellyt sohvalla viimeiset 12 kuukautta liikahtamatta yhtään mihinkään. Semmoista se on tää, kun alkaa tätä korkeutta tulla. Niin
Kovasta kunnosta on hyötyä, mutta se ei pelasta kaikkea. Ja niistä se tekniikka, että miten siellä liikut mäkimaastossa, niin se on ihan omansa. Ja varsinkin näihin jäärautojen kanssa ja muuta. Se on jännä katsoa, kun tuossa lähtee semmoselle ihan vaan niinku hiking-tyyppiselle, vaellustyyppiselle retkelle jotain jyrken perinnettä ylös, niin saattaa olla tosi nuoria, siis ihan lapsia melkein vielä. Ja sitten ihan jo enempi harmaapäisiä kuin meikäläinen lähtee menemään rinnettä ylöspäin, niin näyttää, että ei ne kiirettä pidä eikä mitään, mutta niillä vaan se matka etenee. Itse joutuu jumalata henkiheverissä painamaan niiden perässä, ne menee vähän chipparipparipparippa. Tuolla ei se hahmotu tähän, mutta jossain tuossa rinteessä siellä aika puhua ihmisiä tälläkin hetkelläkin köysien kanssa ylös tai alas. Kuka minnekin. Se asiassa en tiedä näkyykö nuo Helponnerin kaapelit tuolla takana. Mut niitten tuolla, enkä tää kamera toimii, niin juuressa, niin siellä on pari tyyppiä tällä hetkellä. Mutta tämmöstähän tää on. Tämmöstä tillin tallin tallusta. Pieniä askeleita hitkasta. Se on vähän niinku askel, lepo. Tällainen mikrotauko siihen väliin. Nyt väistetään muita kulkijoita tässä. Ja tervehditään tietysti asiaan kuuluvalla tavalla, mieluiten ranskan kielellä. Jotta italialaisia tuli vastaan. Ne ei halunnut tervehtiä ranskan kielellä. Ne vaan teki selväksi, että olemme italialaisia. Okei. No ciao. Tässähän on vielä jännimmäinen nausu, kun tästä pitää lökötellä tuonne. Tuolla on nuo pari tyyppiä tuolta ja sitten nousta tuon sellainen kappeen harjanne. Like exposed bridge. Siitä ei parannettu taas jälleen kerran lipsahtaa. Toiselle puolen taitaa olla kilometrin verran kyyttiä alas, jos sattuu. Kyllä siinä ihan hippoa rinteessä vaan. Vauhti ei kyllä pysähy siihen. Ai perkele. On kyllä hienoa katsoa, kun ihmiset kiipeillä. Ehkäpä minäkin jonain päivänä. Jos tää ikä ei nyt lopu kesken näiden harrastusten kanssa. Mutta minäpä tuossa otan teihin vielä kontaktia hetken. Pikkuhiljaa vaan suunta ylöspäin. Vielä olisi matkaa. Pilvet hurratti taas ohi tästä. Jatketaan nousuun. Aina tää Mutta niin hyvä on. Fucking No niin, tullaan tälle todella kuuluisalle harjanteelle, mistä alkaa moni seikkailu.
Tämä näin tästä. Tässä on vähän se jippo, että alaspäin kun tulee tätä, niin helposti horjuu ja huojuu. Tää on aika jyrkkä, se ei näy tähän videolle. Siinä ei parane perssilleen tässäkään vetästä. Sitä porukkaa tulossa ylös. Ylöspäin hissun kissun. Vitsi, tuo hiihtohomma olisi, että noilla suksilla, että joko sukset selässä kiippeisi tuonne ylös ja suksilla alas tai muuta. Niillä pystyy kuitenkin, kun aikamoisen nousun pystyy tekemään päivässä, kun se ei se laskeutuminen vie aikaa. Vaan tässähän tää jippoo. Tässä kun on jalka, niin tosta sitten tonne, nyt pilvi peittää tuolla näkyy samoin niin alhaalla. Niin semmonen 1,5 kilometri mukkelis mäkkeä alas. No siihen ei varmaan tarvi ainakaan ambulanssia ennen soittaa. Mutta tämmöstä scramblingia tää on. Vähän kävi henkään tää homma. Hengen päälle ja terveydemään. Harmi, kun tuo pilvi nyt pujahti tuohon. Tuossa näette, kun lähti tommonen pienen linja-auton kokoinen köysirtavaunu tippumaan alas. Se menee tosi kovaa vauhtia nimittäin. Sitä ei hahmota tästäkään. On kyyttiin kun mennään, kun se lähtö luistelemaan tuonne alas. Ja kuuluu monestikin aina monen suusta. Samoin kuin noissa välipylyn välillä, kun se heijuu aika voimakkaasti, niin se on aina hauska, kun semmonen kollektiivinen kiljahdus tai ölähdys käypi. Oi. Mihinkä sä oot jiipehtäis ihtäs työntänyt? Ihan ihmepäin. Ei perse. Eikö ois kotisohvalla mukavammin? Rapsutella mahoja. Hyvä jotain hyvä ja kahtoo YouTubesta jotain paskaa. Niin kuin vaikka toisten tämmösiä seikkailuvideoita. Disclaimer täältä kotisohvalta. Toisten tekemät seikkailuvideot ja varsinkin heidän, joita minä seuraan, ne eivät ole paskaa, vaan ne ovat laadukasta sisältöä ja mielenkiintoista sisältöä. Oi, jumalauta tätä kunnon vielä. Niinkö sä pitää tarvita kuntoilemaan vielä elässä? Ottaa virkavappaata ja tempas on semmosen 1000 tuntia liikuntaan. Eikä ruppaa jaksamaan. Ui perkele, tuonne pitäis vielä rämplätä tuo mäki. Se on jyrkkä. Sampari liekkä. Siellä se on. Keskipäivän neula, jos suoraan suomennettaan. Ei täällä ole nassukkakaan pahasti palannut. Hölväsin kyllä aurinkovoidetta lähti se ihan sitä tehdä vaan. Tahto hikivallu pikkusen tuolla auringonpaisteessa mäkkeen noustessa. Pystysuoraan mäkkeen noustessa. No melkein pystysuoraan. Ja yli 3,5 tonnin korkeudessa. Nyt se tuo pilvi vähän hälvennä. Näkyykö tuonne? Tästä lähtee. Ei ihan pystysuoraan, mutta ei sitä paljon puutukaan. Kyyttiä.
Minäpä vähän matkaa vielä kuvailen, sitten pitää vähän keskittyä tähän nousuun. Ei puhelinottoja. Tuolla on tätä. Kilsa 1,5 alaspäin. Älä lipsahda, älä lipsahda. Älä horjahda. Ota ihan iisisti. Ei nyt hosuta. Nyt ei hosuta. Ehkä mä pistän tämän puhelimen poikkeen ja kylläpä työ tiedätte mitä tää nyt on. Niin. Palataan vielä. Lopultakin pääsin tänne ylös. Tästä portista alkaa tosi monet seikkailut ja alas tonne noin. Tonne noin. Näin. Tuossa näkyy nyt se. Tuolla on Somoni alhaalla. Mutta otetaan hei nyt jäärautit pois ja sitten vähän karkkia ja vettä ja katso kävisinkö vielä jotain drinksia ottamassa tuolla ja sitten pitää ottaa vaunu alas. Ja. Tässä on tällainen jääluola. Vähän tuon valotuksen kanssa heittää, mutta tämmöistä jääluolasta on lähtenyt. Minne ikinä lähtikin tai sit paluu. Hyvä. Päätetään tää retki tähän.